Moi, mä Antti. Meillä alkoi täällä Finscooterissa tämmönen uusi osio AV Moose asentaa. Ja tässä näin mä rakentelen custom completeja teille. Tällä kertaa työn alla tämmönen aika spessu complete. Mä voin käydä nämä osat läpi. Tässä on flavor-dekki, boksipohja, tuttu Zizimutanti logo tossa, ihan huikea dekki. Mä ajattelin tähän vähän etikin tankoa, etikin almasti, 620 tanko, se on kova. Sitten Unfairin SCS, ja kun tulee SCS, niin se tarkoittaa, että slitti pitää sahata pois. Mut ei hätää, tää on 620 korkea, sahat on sliti, SCS nostaa se takas, eli et menetä pituutta. Tää almasti on oikein hyvä SCS:n kanssa, kun vaan sahat on slitin. Sitten mä ajattelin siihen Unfairin renkaita. Tällaiset. Totta kai niihin tulee Finscooterin laakerit. Dekki, Finscooterin headsetti. Forkki. Hopea splitti. Tällainen. Sitten totta kai Odi Softi, käsikripit, lilat. Ja vikaksi Ethikin dekkikrippi. Ei kai siinä mitään, lähdetään asentaa. Asennus on hyvä aloittaa tangon sahauksella, jos sulla on slitti. Ei muuta kuin tanko vaan kiinni penkkiin. Yes. Ja joka pojaltahan löytyy kotoa tämmönen Boschin sähkösaha. Ei muuta kuin se käyttöön vaan. Jos ei löydy, ei hätää, Finscooterissa sahataan näitä tankoja. Jos sä ostat custom complete, niin me sahataan tää tanko sulle ilmaisiksi. Sanot vaan, paljon haluat siitä pois. Pelkkä slitti pois vai enemmän, niin se onnistuu. AV Moose hoitaa. Noin. Sitten vähän viilataan Noin. Ja siinä on täydellinen sahaus. Ai. Seuraava juttu. Otetaan dekki tähän käsittelyyn. Urban Artin splittiforkki. Tää on tosiaan teräsforkki, erittäin kestävä. Finscooterin headsetti. Varmaan tiedättekin, että tää on aika germoo. Näissä splittiforkeissa on integrointi ground race, eli pelkästään toi laakeri sinne. Et tarvitse tätä FS-hetkin mukana tulevaa ground racea. Sen jälkeen otetaan SCS, eli meillä oli Unfairin SCS tässä. Välillä tuntuu, että SCS ei mene oikein paikoille, silloin pitää tää kolikkotemppu. Mä näytän teille, miten se tehdään. Elikkä tässä on kolikkotemppu. Laitat kolikon tälle toiselle tuohon väliin ja pultin täältä toiselta puolelta kiinni. Mä oon käyttänyt 20 senttistä tähän näin. Sen jälkeen uppuu aika hyvin forkkiin. Näin. Nyt kun sä laitat forkin tänne, tai SCS tänne forkkiin, jos tää tulee yli ton keskikohan, niin silloin sä tarvitset tänne SCS spacereitä, niin kuin tässä tapauksessa. Otetaan siihen 2. Noin. Sitten top cap, mikä tuli forkin mukana. No, el perfecto. Sitten kun ei ole klappia ja on tiukalla, niin vapautetaan toi kolikko. Noin, niin nyt on SCS tiukalla, eikä pääse löystyy. Nyt on forkki ja SCS asennettu. Otetaan tanko nextiin. Tähän tarvitsee slitin.
loppuun terästanko. Laitetaan slitti mestoille. Hoi kun se meni ihanasti sinne. Tässä ei tarvittanut, yläosassa ei tarvittanut kolikkotemppua. Vaan puut kiinni. Joo, kyllä. Laitetaan seuraavaksi renkaat. Elikkä meillähän oli Unfairin renkaat ja näissä ei ole laakerit valmiina. Prässitään laakerit. Ja Finscooterin laakerit. Kirmoo. Sitten toinen rengas. Yes. Ja siinä on toinen rengas. Sitten laitetaan renkaat vaan dekkiin kiinni. Aiko smoothie. Smoothie tuutti. Takarengas. Smoothie. Noin, sit kun on laitettu renkaat, niin siirrytään dekkigripin laittoon. Meillähän oli Ethicin dekkigrippi. Dekkigripissä kannattaa eka mittaa se, miten se haluaa laittaa. Noin. Sitten vedetään vaan mattoveitsellä. Noin, siinä on dekkigrippi. Sen jälkeen vielä käsigripit ja se olisi siinä. Himasena on helppo laittaa hiuslakalla, mutta meillä on tuolla ilmakompressori, niin mä laitan sillä. No, sitten baarendit. Aika helposti meni. No niin, tällainen Custom Complete tuli tällä kertaa rakennettua. Ja tähän tuli Flavorin dekki, Ethicin dekkigrippi, Unfairin renkaat, Finscooterin laakerit, Urban Artin splittiforkki, Unfairin SCS, Ethicin Almasty Tanko. Tosiaan tästä saatiin se slitti pois, niin se sopii nyt SCSiin. Ja sitten tähän tuli Odin Softi käsigripit. Ja totta kai meidän pitää tehdä drop test. 5/5. Jos sä tilaat tän Custom Completein osissa Finscooterista, niin tää maksaa 458 €. Mutta tää on nyt special tarjouksessa viikon verran 399. On nopea, koska näitä on vaan yksi kappale. Tää löytyy Finscooterin verkkokaupasta Custom Completeista AV Moose asentaa nimellä. Linkki on tossa alhaalla. On nopea, käy hakee tää AV Moose suosittelen. Ja siinä on toinen rengas. Sitten laitetaan renkaat vaan dekkiin kiinni. Aiko smoothie. Smoothie tuutti. Takarengas. Smoothie.
Noin, sit kun on laitettu renkaat, niin siirrytään dekkigripin laittoon. Meillähän oli Ethicin dekkigrippi. Dekkigripissä kannattaa eka mittaa se, miten se haluaa laittaa. Noin. Sitten vedetään vaan mattoveitsellä. Noin, siinä on dekkigrippi. Sen jälkeen vielä käsigripit ja se olisi siinä. Himasena on helppo laittaa hiuslakalla. Mutta meillä on tuolla ilmakompressori, niin mä laitan sillä. Tällainen. Sitten totta kai Odi Softi käsigripit, lilat. Ja vikaksi Ethicin dekkigrippi. Ei kai siinä mitään. Lähdetään asentamaan. Asennus on hyvä aloittaa tangon sahauksella, jos sulla on slitti. Ei muuta kuin tanko vaan kiinni penkkiin. Yes. Ja joka pojaltahan löytyy kotoa tämmönen Boschin sähkösaha. Ei muuta kuin se käyttöön vaan. Jos ei löydy, ei hätää, Finscooterissa sahataan näitä tankoja. Jos sä ostat Custom Complete, niin me sahataan tää tanko sulle ilmaisiksi. Sanot vaan, paljon haluat siitä pois. Pelkkä slitti pois vai enemmän, niin se onnistuu. AVMO se hoitaa. Noin. Sitten vähän viilataan Noin. Ja siinä on täydellinen sahaus. Ai. No, el perfecto. Sitten kun ei ole klappia ja on tiukalla, niin vapautetaan toi kolikko. Noin. Niin nyt on SCS tiukalla, eikä pääse löystyy. Nyt on forkki ja SCS asennettu. Otetaan tanko nextiin. Tähän tarvitsee slitin, kun on terästanko. Laitetaan slitti mestoille. Hoi kun se meni ihanasti sinne. Tässä ei tarvittanut, yläosassa ei tarvittanut kolikkotemppua. Nyt vaan puut kiinni. Joo, kyllä. Laitetaan seuraavaksi renkaat. Elikkä meillähän oli Unfairin renkaat ja näissä ei ole laakerit valmiina. Prässitään laakerit. Ja Finscooterin laakerit. Kirmoo. Sitten toinen rengas. Niin, seuraava juttu. Otetaan dekki tähän käsittelyyn. No. Urbanarti splittiforkki. Tää on tosiaan teräsforkki, erittäin kestävä. Finscooterin headsetti. Varmaan tiedättekin jo, että tää on aika germoo. Näissä splittiforkeissa on integrointi ground race, eli pelkästään toi laakeri sinne. Et tarvitse tätä FS-headsetin mukana tulevaa ground racea. Sen jälkeen otetaan
SCS, eli meillä oli Unfairin SCS tässä. Välillä tuntuu, että SCS ei mene oikein paikoille. Silloin pitää tehdä kolikkotemppu. Mä näytän teille, miten se tehdään. Elikkä tässä on kolikkotemppu. Laitat kolikon tälle toiselle tuohon väliin ja pultin täältä toiselta puolelta kiinni. Mä oon käyttänyt 20 senttistä tähän. Sen jälkeen uppuu aika hyvin forkkiin. Näin. Nyt kun sä laitat forkin tänne, tai SCS:n tänne forkkiin, jos tää tulee yli ton keskikohan, niin silloin sä tarvitset tänne SCS-spacereitä, niin kuin tässä tapauksessa. Taas siihen 2. Noin. Sitten top cap, mikä tuli forkin mukana. Moi, mä Antti. Meillä alkoi täällä Finscooterissa tämmönen uusi osio AV Moose asentaa. Ja tässä näin mä rakentelen custom completeja teille. Tällä kertaa työn alla tämmönen aika spessu complete. Mä voin käydä nämä osat läpi. Tässä on flavor-dekki, boksipohja, tuttu Zizimutanti logo tossa, ihan huikea dekki. Mä ajattelin tähän vähän etikin tankoa, etikin almasti, 620 tanko, se on kova. Sitten Unfairin SCS, ja kun tulee SCS, niin se tarkoittaa, että slitti pitää sahata pois. Mut ei hätää. Tää on 620 korkea, sahat on sliti, SCS nostaa se takas, eli et menetä pituutta. Tää almasti on oikein hyvä SCS:n kanssa, kun vaan sahat on slitin. Sitten mä ajattelin siihen Unfairin renkaita. Tällaiset. Totta kai niihin tulee Finscooterin laakerit. Dekki, Finscooterin headsetti. Forkki. Hopea splitti.